Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Raakeli tätä elämää! Auttakaa! Moi! Terve! Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Tää video liittyy, miten sä oot rumaa. Niin. Eli siis mun mielestä on tosi tyhmää niinku tuomita ihmisiä. Sulla on ruma nenä. Eli siis mun mielestä on tosi tyhmää niinku tuomita ihmisiä. Sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Ei. Joskus se oli ihan tosi tyhmää ihminen. Se oli mun ainut ystävä sen jälkeen enää, koska mä oon Melina, 18-vuotias Joensuusta. Ei ketään kiinnosta. Miten tää video vaan on hauska. Ja tälleen se. Mutta kiitos videosta kun katsoit ja... Haluut sä turpaa?